Jyrkilä ja mä pelaan pallo Iiro tässä Rauma Yjissä T15 tytöissä. Ihan hyvin. Olin kavereitten kanssa ja kävin potkimassa pari kertaa. No se jännitti tosi paljon, mut kyllä se sitten meni ihan hyvin. Ei, eli me muutettiin viime vuodesta jonkun verran meidän harjoittelusysteemiä, että me huomattiin viime vuodesta, että oltiin aika huonossa kunnossa ja keskityttiin tosi paljon treenaamaan niin kuin laadukkaammin ja ehkä kestävyyttä kehittämällä myös. Ja tehtiin se valinta jo ennen marraskuuta ja tiedettiin etukäteen, että meillä on niin kuin taitavia pelaajia, hyviä pelaajia. Niin luotettiin siihen, että näitä parantamaan niin pystytään haastamaan oikeastaan ketä vaan. Ja ainakin nyt se onnistuisi oikein hyvin täällä Satakunnan tai Varsinais-Suomen alueella. Joo, siihen on oikeastaan paljon lisättävää sikäli, jos siihen lausahdukseen. Meillä on tosiaan hyvä rinki. Siellä on erittäin hyviä teknisiä pelaajia, mitkä pystyy ratkomaan pelejä. Ja niin kuin nyt on nähtykin, että nyt on paljon tullut kuitenkin sikäli hyviä pelejä meillä. Ja me toivotaan, että me jatkettaisiin siitä nyt vaan toi liigakauden alkuun, että päästäisiin siitä hyvin eteenpäin. No, Janne tietää paremmin, mutta meillä on FC Rauma ja Palloiro ja yhteisjoukkue. Ja sä tiedät historiaa, että milloin on jo alkanut tämä yhteistyö. C-junioreissa nyt tässä sarjassa, niin tämä on nyt sitten jo 4. vuosi, kun kaiken kaikkiaan lähtee. Eli meillä on 06 lähtenyt. No, 05-06 ikäryhmä oli ensimmäinen, mitkä rupesivat tekemään C-ssä yhteistyötä. Ja siitä on nyt poikinut, ja se on se ikävä puoli tietysti vaan, että toisen seuran edustaja on pakko sanoa, että kun pelaajat vähenee, niin silloin tämä yhteistyö nousee vielä enemmän kunniaan. Ja mun mielestä ainakin tuskin Samillakaan mitä eriäviä mielipiteitä on siihen, että meillä on sujunut tämä yhteistyö äärettömän hyvin. Siis niin. ihan samaa mieltä, ja mun mielestä kaikki roolitukset ja kaikki on pystytty jakamaan hyvässä yhteistyössä, ja se on mahdollistanut sen, että pystytään pelaajia myös valmentamaan niin kuin hyvin, ja meillä on pelaajamateriaalia, mistä valmentaa, niin se on niin kuin tosi hienoa. Ja mun mielestä olisi hienoa, jos pystyttäisiin enempikin tämmöistä asiaa hyödyntämään täällä koko Varsinais-Suomen alueelle. Se on totta. No melkein voidaan sanoa, että me lähdetään tuon liigaan, niin me ollaan ihan se haastaja rooli tällä hetkellä. Totta kai me lähdetään tekemään omaa peliä sinne. Me ollaan löydetty hyviä systeemejä meidän oman pelaamisen, millä me on nyt jo näissä karsintapeleissäkin saatu näytetty itsellemme se, että me pystytään tekemään. Se on ihan sama, että kuinka kova joukkue sieltä tulee vastaan. Mutta se, että me lähdettäisiin vaan tekemään sitä omaa, eikä keskitytä siihen, että mitä siellä vastustajan pelipaidassa lukee. Se on ihan sama, lukeeko siellä HJK vai lukeeko siellä Laitila Jyske, anteeksi. Se on ihan sama, kuitenkin peli on peli ja täysin lähdetään tekemään. Ja toivottavasti poikii meillä koko kauden mitta hyviä suorituksia ja kehityksiä edelleenkin pelaajia. Siinä on hyvä siinä liikas nyt, että sieltä ei tipu tänä vuonna lainkaan, että se on syyskaudella. Niin et varmasti lähdetään haastajana joka niinku peli varmaan pääsääntöisesti, mutta lähinnä se, että saataisiin sieltä sitten kehitettyä näitä pelaajia täältä eteenpäin ja saataisiin valmiimpia P-junioreita ja tulevaisuuteen ehkä naisten joukkueisiin tai jopa kansalliseen liigaan. Niin, miksi se ei? Et ehkä se on semmoinen tämä ruohonjuuritaso, tai onko tämä edes ruohonjuuritaso enää, mutta kuitenkin juniorivalmennuksen ajatuksia. Janne on hyvä näissä. Ai verbaalisesti hyvä. Oikeastaan, niin kuin mä jo vähän sanoinkin, että kun lähdettäisiin sitä omaa hommaa tekemään, meillä on hyvä porukka, meillä on hyvä huumori siellä. Oikeastaan voi sanoa, että vaikka nämä onkin tämän ikäisiä, niin
näillä on se hyvä huumori siellä jo mukana. Ja tota, meillä on hyvä henki siellä. Ja kaikesta huolimatta, mitä tapahtuukaan, niin mä tosiaan toivon vaan sen, että se meillä säilyy se, että me pusketaan se kausi tosiaan loppuun asti kiitettävästi. Ja toivon mukaan tarttuu matkan varrelta meille niin valmennuksella, joukkuejohdolla yleensäkin, pelaajille. Ja miksei vanhemmillekin, että tarttuu tästä tulevasta vuodesta jotakin niin kuin taskuun. Ja totta kai toivon, että nyt kun meillä näitä liigapelejä rupeaa tässä tulemaan, niin toivottavasti tulisi vähän ihmisiä vaikka katsomaankin niitä. Yritetään saada vähän mainostettua sitä, että meilläkin pelataan tämmöistä liigaa, että meillä käy täällä vähän pääkaupunkiseudun porukoja pelaamassa, että tota, saataisiin siitä vähän semmoista hyvää niin kuin fiilistä. Kyllä. Ja muistetaan nauttia pelaamisesta, niin se on ehkä se kaikista tärkein. Ja kesästäkin sitten samoin. No se on. Kiitos. Joo, kiitos.